Moikka kaikille! Nyt me kerrotaan teille vähän ystävyydestä. Elikkä me ollaan tunnettu 5 vuotta. Noin 5 vuotta. Mutta sitten me tutustuttiin noin 3 vuotta sitten. Ja me ollaan oltu parhaita ystäviä ehkä 2,5 vuotta. Ja siis aluksihan me niinku vihattiin toisiaan, me puhuttiin pahaa ja mulkoiltiin. Mut sitten toi laittoi 1 päivä viestiä ja sitten me alettiin juttelemaan. Mut sitten se niinku loppui vähäksi aikaa, koska emme jaksanut jutella. Sitten mä olin ihan innoissani silleen, jee, mä saan uuden ystäväni. Mut sit toi tuli samaan kouluun, missä mä oon yläasteella. Niin. Ja sitten meistä tuli Parhaat ystävät. Niin. Nykyään me ollaan koko ajan kahdestaan ja meillä on sama huumorintaju. Ja me nauretaan ihan turhan päiväisille jutuille. Niin, vaikka se ei ole hauskasta, aina me saadaan huomautuksia tunnilla, että nyt hiljaa, ei saa nauraa. Aina saada. No, lähes aina kuitenkin. Intu joka päivä. Ihan No aika monesti on. Niin. Ja sitten kamera. Älä nyt lyö, kun se kaatuu. Sä oot silleen, tää oli... Mutta tämä oli nyt tässä, moikka.